Noniin. Ensimmäinen, taikka periaatteessa siis toinen aamu ralleista. Juuri heränneenä. 2 tuntia nukuimme. Ihanaa. Tästä se lähti. Hyvää rallia sullekin. Tällä lähtee toinen virallinen rallipäivä käyntiin. Hyvää huomenta Ralliradiosta ja kiitokset Elina Kinokselle rallihuomenista. Mutta Pihla ja Koskella aloitetaan tämä päivä 9.28 siellä ensimmäinen auto liikkeelle. Kyllä siihen kovempaakin voisi mennä. Sillä se on leveä. Anaa! Täysiä. Tämä tästä jälleen kun Houkutteleva kyltti. Mulla on Sauda ja naiset. Mennään sinne. Joo, ei tätä rallikka liikaa. Tää herättää. Herättääks tää tunteita? Mä jätin jallun vielä pois, mutta miten ois? Hän kietos on yhden pulloa eilen, se on jallua. Vielä on jallua jäljellä. Onko sitä samaa pulloa vielä jäljellä? On samaa pulloa jäljellä ja on kuule toinenkin pullo. Ei näin! Sä saat juuri kurvaa. Onko tässä versio? Just meinasin sanoa samaa. Ulkorakennuspakin takaa. Ja tästä taas jänniä ääniä kuuluu autosta, mutta ei mitään kovin poikkeuksellista. Take just follow the marshal's instructions and caution is the best step. Välillä sinnekin päin. C2 on tullut nyt Ouninpohja ykkösen maaliin ja Esa-Pekka. Aika nappi. Oli pientä epävarmuutta, se nosti. Siitä alkoi tapaa. Ja se on vielä, kato, se riittää kun pikkasen nostaa, niin kyllä se lähtee vaan valuu väkisinkin sitten. Ja valuuhan se. Hei, noniin. Ei. Nakopuku purista pallia tai tavallista rallia. Veneen astetta. Tänään on heikkoa, huomenna puolestaan kohtalaista, lännen puolesta. Tuottaa hömpsy vielä. Ei oo Jannesta kuulunut mitään. Ihanaa. Saanko ottaa? Saa ottaa. Mä en oo Siitä koskaan on. tykännyt tosta sun sängestä. No niin, sovita, anteeksi. Noniin. Helvetti omasta. Niin tultiin valmiita lähtee painaa kakkosen. Pakettiin ei meidän pitää myydä sitä malmivaraa ulkomailla, sillä pidetään valtiokäyttöön odottaa aikaa. Me lähettiin päppää. Ui! Ehkä otin, ehkä en, mitä väliä sen, kunhan nää siivet mua kantaa. Missä tiimissä? Ensimmäisestä kiihdytyksestä viimeiseen jarrutukseen. Ounin pohja on hetki sitten alkanut, mutta siellä ajetaan noin vartin verran, joten tovi menee vielä siihen ennen kuin autot ovat siellä Pakarisen Jonin edessä nimenomaan maalipäässä, eikä tietenkään lähtöpäässä. Riku sai puhelimeen Juha. Joona, kuka ajaa pohjat? No sano.
Mä veikkaan, että Miika jää pohja tälle pätkälle. Onko Citroen? Se on niinku sitä, millä osio ei pääse. Kuuden sekkaan pois. Ei jumalauta, Latvala. Kuuden sekan pois Latvala tälle pätkälle. Se on aika merkittävä. M-Sportit. Sitten tullaan semmoisena, tuo auto tulee, kun ajoo koira käytännössä tänne. En ole ikinä ymmärtänyt sitä sanontaa, mutta tällä tavalla se tulee silloin, kun sanotaan, että tulee kun ajoo koira. Se kuvaa sisiliskoa tossa. Hyvä. Täs mennään, täs mennään. What's going on here? There's someone screaming. Timo's in agony. You can see him lifting himself out of the seat. What on earth has gone on? We have to stop because it came some stone or something through Timo's seat. Up in the ass of Timo. Something through Timo's seat. Up in the ass of Timo. We have to stop because it came some stone or something through Timo.